Kaikki kierroksen maalit. Helsingissä Finnairin palloilijat koettavat kohentaa peliään 3 heikohkon ottelun jälkeen. Vastustaja 6-9 on kuitenkin eri mieltä. Jalkavaivainen Ismo Lius nousee puskuun ja tekee 1-0. Ottelu on pelattu 60 minuuttia. Finnpan maalivahti lähettää pallon peliin. Varttituntia myöhemmin ja Finnpan Mikko Simola vetää tolppaan. Kari Rissanen tekee sitten vastapallosta 1-1. Näin ottelussa päädytään pistejakoon. Valkeakoskella Haka lähti metsästämään tärkeitä sarjapisteitä ottelussa Mikkelin palloilijoita vastaan. Ensimmäisen puoliajan lopussa Jori Katona harhauttaa Mikkelin puolustuksen. Nappisyöttö Jerabekille, joka tekee 1-0 Hakalle. Kun samat luvut säilyivät vielä ottelun loppuun, vie Haka pisteet ja nousee sarjajumbon paikalta pykälää ylemmäs. Tampereella vierailut Turun Palloseura sai otteen pelistä jo sen alkuminuuteilla. Kulmapotkun jälkitilanteesta pallo jää TPS:n pelaajille, eikä Ilves-puolustus saa toimitettua palloa pois oman maalinsa edustalta. Janne Lehtinen pääsee lopulta vetämään Tepsin 1-0 johdon ottelun 8. minuutilla. Toisella puoliajalla hyökkää Ilves. Liigan loppupäähän juuttunut tamperilaisjoukkue nousee vasemmalta laidalta. Pekka Mattila keskittää maalille. Maalin nurkalla kärkkyy Kosat Kebutseva, joka tekee loppunumeroiksi 1-1. Pietarsaaressa Jaro saa vieraakseen Jatsin Porista. Hetkeä ennen taukovihelystä Jatsin brasilialaistahdit purevat. Rodrigo tekee esityön ja Pirakaija vie Jatsin 1-0 johtoon. Toisella puoliajalla pietarsaarelaiset painostavat hurjasti, mutta Jatsin puolustus pitää ja porilaiset voittavat 1-0 ja nousevat sarjassa toiseksi 30 pisteellä. Rovaniemellä TPV lähti Ropsia vastaan ennakkosuosikkina. Kun ottelua on pelattu noin 18 minuuttia, pääsee Tapio Kesälahti läpi ja tekee Ropsin 1-0 johdon. Ropsin voittomaali tulee tässä. John Allen kiertää maalivahti Leppäsen. Näin Rops pääsee juhlimaan 2-0 yllätysvoittoa sarjanjohtaja TPV:stä. Ja tässä vielä liigatulokset. Finnairin palloilijat Lahden 6-9 1-1. Valkeakosken Haka Mikkelin palloilijat 1-0. Tampereen Ilves Turun Palloseura 1-1. Pietarsaaren Jaro Jats Porista 0-1. Ja Rovaniemen Palloseura Tampereen Palloveikot 2-0. Tappiostaan huolimatta Tampereen Palloveikot johtaa sarjaa. Ja tässä ykkösdivisioonan tulokset. FC Oulu Kajaanin Haka 2-1. Kuopion Palloseura TP Seinäjoki 5-0. Rauman Palloiirot Kemin Palloseura 1-1 ja Vaasan Palloseura Kokkolan Palloveikot 1-1.